tapahtui edellisessä jaksossa. Konnat palanneet. Cliff voi olla pulassa. Cliffin elämänsignaali sammui juuri. Tästä lähtien meitä on enää 5 autobottia täällä maassa. Mitä nuo on? Roboteiksi muuttuvia autoja. Tai sitten toisinpäin. Kuule, voit olla vaarassa, koska olet niitä harvoja ja ainoita, jotka ovat nähneet meidät. Mitä te täällä teette? Suojelemme planeettanne Megatronilta. Mutta jos hän on nyt palaamassa, se voi olla katastrofi. Olen palannut. Kaikista Energon varannoista, jotka olemme löytäneet poissa ollessasi. Tämä on ehdottomasti merkittävin. Louhinta on ollut tauotta käynnissä koko ajan. Ja varasto on jo melkoinen. Hei siellä, tuo tänne näyte! Starscream! Nyt kun olen palannut, minä jaan käskyt. Aivan. Ymmärrän, Lordi Megatron. Saanen palvella laittamalla avaruussillan valmiiksi tuomaan Decepticon armeijan, jonka varmaan kokosit 3 vuotenasi avaruudessa. Armeija tulee kyllä. Mutta siellä ollessani keksin muita, kiehtovampia tapoja materialisoida ne. Materian kiteytymä, jota muinaiset tekstit kutsuvat Unicronin vereksi. Unicron tuhoaja, mutta sanotaan, että hänen verensä on antikipinä. Kaukaa kosmisilta rannoilta, katso ja ihaile pimeää Energonia. Legendojen mukaan sillä on kyky herättää kuolleet. Tarvitaan vain ruumis, niin se selviää. Oletko halukas äärimmäiseen uhraukseen? Siihen ei liene tarvetta. Luvallasi, Lordi Megatron. Sopinee tervetuliaislahjaksi. Transformers Prime. Ja nyt, kun te tiedätte meidän olemassaolostamme, pelkään, että myös Decepticonit tietävät teistä. Selvä. Jos näkyy autoja, soitan hätänumeroon. Voidaanko jo mennä? Oletko sekaisin? Elän mun unelmaa täällä Botswanassa, enkä halu, että sä tai kukaan muukaan pilaa tätä. On parasta, että jäätte nyt valvontaamme. Edes siihen asti, kunnes tiedämme vihollisen aikeet. Optimus! Kaikella kunnioituksella. Ihmislapset ovat yhtä vaarassa täällä kuin jossain muuallakin. Lapset? Heiltä puuttuu suojakuori. Jos he jäävät jalkoihin, niin se on... Psst, plats. Sitten meidän on toistaiseksi varottava, mihin astumme. Mitä nyt? Läheisyysanturi. Tuolla on joku. Se on agentti Fowler. Emmekö olekaan ainoat, jotka tietävät teistä? Erikoisagentti Fowler on nimitetty linkiksemme ulkomaailmaan. Koska hän käy yleensä vain, kun on asioita. Voi olla parempi, ettette nyt juuri tapaa häntä. Kolareita. Kolhituneita autoja. 3 ruuhka. Ja vielä erityishuomio. Lukuisia ylinopeusilmoituksia moottoripyörästä ja keltamustasta muskeliautosta. No, onko pelti sydämellesi jotain, Prime? Tilanne on täysin hallinnassa, agentti Fowler. Ne ovat palanneet. Jos sinä tarkoitat Decepticoneja, tuskin he koskaan lähtivätkään.
Planeettanne on liian arvokas heille. Sitten on aika herättää Pentagon. Kuule, agentti Fowler. Olemme paras ja ehkä ainoa suojanne Decepticonien uhkaa vastaan. Epäilen. Hei, Lihis. Sattuiko kenenkään siellä moottoritiellä? Prime-tiimi tietää, milloin käytetään voimaa. Ja kuinka paljon. Okei, tarvitsin sitä! Riittää. Sotilaallinen väliintulo johtaisi vain katastrofiin. Ehkä te voitte hyväksyä laajat henkilövahingot, agentti Fowler. Mutta minä en voi. Tee sitten palvelus ja hoida tämä, Prime. Tarkkailun alla. Tai minä teen. Mahtavat ölkeet, noin ihmiseksi. Agentti Fowler kantaa huolta maailmastaan, Bulkhead. Ja on syytäkin. Katsotaanpa, miten pimeyden voimaa sytyttää taas kipinän. Älytön elukka, jonka ainoa vaisto on tuhota kaikki tieltään. Tuossa Starscream kiemurtelee armeijani tuhoutumaton siemen. Äärimmäinen ase. Kunhan opin hallitsemaan sitä. Kirottu maan teknologia. Cliffjumperin signaali ilmestyy taas. Kuka on Cliffjumper? Se ei ole mahdollista. Ei olekaan. Taas jokin virus. Niitä täällä riittää. Mutta jos Cliff sittenkin elää? Ratchet, valmista hoitopiste. Kaiken varalta. Hei! Mitä me tehdään? Te jäätte tänne. Autobotit, matkaa! Mitä tapahtui? Siirsin heidät suoraan koordinaatteihin, maasillan kautta. Mikä on maasilta? Yksinkertaistettu versio avaruussillasta. Koska meiltä puuttuu nyt keinot ja energonia, jota tarvitaan galaksien väliseen matkaan. Jätä jumiin. Tänne maahan. Teidän kaltaistenne kanssa. Mutta rakensin maasillan, jolla pääsemme täältä minne tahansa. Tällä planeetalla. Wow. Toimiiko se ihmisillä? Tietenkin. Voisinko siis hypätä tuonne ja käväistä kotona Tokiossa? Sekunneissa. Voisinkin lähettää sinut sinne vaikka heti, vaikka kaikki kolme. Ota iisisti. Energon kaivos. Mittakaavasta päätellen, Decepticonit ovat louhineet täällä jo kauan. Etsitään Cliffjumper!
Mikä tämä sitten on? Rikki, älä koske. Äläkä siihen. Saako täällä koskia mihinkään? Miksi te käytätte ihmisten tietokoneita? Ei ainakaan omasta halusta. Saimme ne edellisiltä asukeilta, joilta perimme tämän entisen ohjussiilon. Tein muutoksia aina tarpeen tullen. Mä voisin korjata tuon. Voit vai? Tämä on monimutkaista teknologiaa, tiedätkö? Se ei ole lastenlelu. Kokeile! Maksimikierrokset! Unicronin veri. Miten pääsisin perille mysteeristäsi? Olisin kelvollinen hallitsemaan ihmeellistä voimaasi. Lordi Megatron, tunkeilijoita havaittu kaivoksella. Optimus. Aivan. Tarvitsen aikaa järjestääkseni kunnon vastaanoton ystävälleni. Valmista alus lähtöön. Mutta meidän Energonimme. Autobotit kaappaavat sen. No räjäytä kaivokseen. Se on Cliff. Näin hänet selvästi. Me suojaamme. Mene! Sinut kotiin, kaveri. Brian. Jäisin kyllä muuten, mutta ne hermot. Paikka räjähtää! Autobotit, matkaan! Ratchet, siirrä meidät! Paluukoordinaatit, nyt! Läheltä liippasi. Entä Cliffjumper? Mikä se räjähdys oli? Oliko tappelu? Saako tulla ensi kerralla? Kuule. Hei Miko, tule katsomaan mitä boteilla on tipastossa. Ihan totta. Asi, mitä siellä oli? Ei Cliff, ainakaan ei enää. Hän oli muunneltu, silvottu kuin niissä sodan aikaisissa kokeiluissa.
Ei hätää. Vähän huimaa. Huimaako robotteja? Roboteilla on tunteet. Robotit, ne kuolevat. Mitä tämä on? En tiedä. Cliff oli sen peitossa. Vuoti sitä. Mene steriloivaan kylpyyn. Heti. Optimus, en tahdo häiritä, mutta ei kenttää. Varotoimenpide. Siilon seinät eristävät radioaalot. Jos en soita äidille niin kuin heti, niin poliisit lähtevät perääni. Oletko rikkonut lakia? Kotiintuloaika. Se on 10:00. Munkin pitäisi mennä. Tai joudun vuodeksi arestiin. Maan tavat. En ottanut huomioon. Mutta turvallisuutta ei saa unohtaa. Bulkhead! Sinä saatat Mikon kotiin. Mahtavaa! Isäntäperhe sekoaa! Ja jatka tarkkailua ajoneuvomuodossa. Varjostustehtävä. Selvä. Bumblebee, huolehdi Raffista. Ratchet? Ei ehdi. Arsi, mene Jackin seuraksi. Vieläkin huimaa. Ole terve. Lääkärin lausunto. Arsi, haluan vain sanoa. Olen pahoillani menetyksestäsi. Mitä sinä menetyksestä tiedät? Luuletko, että muilla ei voi olla ongelmia? Tyttöhuolia tuskin lasketaan. Mun tyttöhuolet alkoi tasan siitä, kun me tavattiin. Konnat! Ei! Äiti! Jack? Äiti! Älä hermostu. Mä voin selittää. Voitko? Jackson Darby, tästä on puhuttu. Tiedän ja... Etkä tiedä. Olen tarpeeksi huolissani, kun olet poissa. Ja nyt saan pelätä puolestasi liikenteessä. Mä olen 16, en voi ajaa fillarilla koko ikääni. Miten sinulla edes oli varaa? Käytetty. Pahoinpidelty korjausten tarpeessa. Katsos, tuota kun... Olin kakara, kun mä ostin tän. Mut en ole enää. Käskit valitsemaan vastuullisesti. No, valitsin hänet. Ja kannan vastuuni. Varmasti. Hänet? En uskonut, että toisit vielä tyttöjä kotiin. Musta tuntuu, että hän toi mut. No hyvä, että pääset nyt käyttämään kypärääsi, aina kun ajat pyörääsi. Kai viet joskus minutkin ajelulle. Katsotaan. Hän on temperamenttinen. Oletko sekaisin? Herätät äidin! Ota kypärä, nyt mentiin. Nyt on lauantai. Voit katsoa piirrettyjä meillä Bumblebeen kanssa. Piirrettyjä? Mä oon 16. Jätä lappu äidillesi, ettei huolestu. Sinun tuskin tarvitsee huolehtia enää Autobottien väliintulosta, herra. Kun Optimus on poissa. Ja mitä todisteita sinulla on siitä? Minä tuhosin kaivokset määräyksesi mukaan. Optimus ei ole niin helppo pala. Tuhatvuotiset taistelumme todistavat sen. Mitä jos ottaisit vähän vapaata? Liika läheisyys pimeän Energonin kanssa voi johtaa siihen, että sen ominaisuudet vaikuttavat haitallisesti sinuun. Tai ehkä Starscream. En ole sallinut itselleni sitä tarpeeksi. Odota, Lordi Megatron! Älä! Ei kipinä kammiotasi! Tiedän, miten se vaikuttaa! Tämän mönjän aineksia en ole koskaan ennen tavannutkaan. Sen täytyy olla hyvin tiivistä, kun vaikutti Arsiin niin nopeasti. Ikävä kyllä. Täydellisiä tuloksia saamme odottaa ilman kunnon diagnoosivälineitä. Kiitoksia vain, Bulkhead.